Terve! Milloin sä oot ollut viimeksi kipeänä? Siis näin syksyllähän moni on sairastunut, kun jengi pakkautuu kouluihin ja sitten siellä kaikki taudit ja pöpöt pääsee leviämään helpommin. Mutta missä paikoissa pöpöjä on eniten? Siis tätä videota varten mä lainasin, kuulkaa, tällaisen likamittari. Ja nyt mä aion lähteä tämän kanssa selvittämään, että missä paikoissa on eniten bakteereja ja viruksia. Tää on Yle Mix! Joo, ideahan tässä olisi nyt niinku se, että mitataan sellaisia paikkoja, mihin mahdollisimman moni ihminen päivän aikana koskee. Koska sellaisissa paikoissa on luultavasti myös pöpöjä. Mä ajattelin, että aloitetaan nyt täältä Triplan kauppakeskuksesta. Kerro sä kommenteissa, että onko sä ollut lähiaikoina kipeä ja muista tilata meidän kanava. Tämmöstä hissin nappulaakin koskettaa vaikka kuinka moni päivän aikana. Tiedä sitten, että mitä kaikkea siinä on. Otetaan siitä näyte. Putkeen. Noin. Sitten odotellaan. Noniin. 118. Aika kova, mutta voisi olla pahempikin. Jaha, tämmönen kosketusnäyttö. Tätähän sorkitaan tahmasilla sormilla vaikka kuinka. Otetaan tästä näyte. Hakupainikkeesta kaikki varmaan painaa ensimmäisenä, niin otamme siitä. Kymmenen! No on puhdas! Täytyy antaa pisteet infotaululle. Ei mitään, ei ollutkaan 10, kun tää on 107. Pieni ero, mutta siis joo, no ei siinä siis ihan sellainen siis 107 niin kuin voisi olla paljon pahempikin. Tämä laite on siis oikealta nimeltään luminometri ja se mittaa eri pintojen likaisuutta, sellaista jota ei niin kuin silmällä näe. Ja se ei siis suoraan mittaa bakteeria ja virusten määrää, mutta mitä likaisempi joku pinta on, niin sitä todennäköisemmin siinä on myös paljon pöpöjä. Ja siis noin 118 ja 107, mitä me äsken saatiin, niin ne ei ole vielä ihan kauhean korkeita lukuja, koska siis likaisimpien paikkojen lukemat voi nousta jopa tuhansiin. Ja sitten taas puhtaissa paikoissa, niin kuin keittiössä tai sairaaloissa, niin lukemien pitäisi tässä testissä näyttää niin kuin pientä lukemaa. Mutta sitten, jatketaan matkaa kaupungilla. Jaha. Joo, mutta että tää. Sähköskuutin tanko. Siinä voisi olla itu. No nyt tuli. Sähköskuutin kahva meni listalla kirkkaaseen kärkeen, likaisimpana paikkana mitä on tähän mennessä mitattu. Ja todennäköisesti tuossa on siis myös bakteereja ja viruksia, eli jotain mistä voi tulla kipeäksi. Bakteerit aiheuttaa monia tuttuja tauteja, niin kuin mahatautia tai korvatulehdusta. Ne voi hengailla tuossa jopa monta päivää ja tarttua ihmiseen, kun se koskee tota. Sitten taas semmoiset tavalliset flunssat, niin ne on monesti virusten aiheuttamia. Viruksia voi kanssa olla samalla lailla pinnoilla, mutta vielä useammin ne tarttuu ilmassa, niin kuin vaikka aivastaessa. Ja kun toinen tyyppi aivastaa, niin viruksia voi lentää siis monen metrin päähän. Ja hyvät katsojat, täällä aivastuksen maailmanmestaruuskilpailussa eletään jännittäviä hetkiä, kun suorituspaikalle saapuu Suomen Kiia Keskikylä. Kiian alkukausi on sujunut hyvin, välillä on valitettavasti ollut terveempiä jaksoja, mutta niistä on toivottu ja juuri nyt kisojen kynnyksellä Kiia on saanut syysflunssan ja päässyt erinomaisen aivastusvireeseen. Ja nyt käsiä yhteen kotikatsomoissa koko Suomi on Kiian takana, kun Kiia keskittyy aivastaa, sieltä lähtee, minne lentää aivastus, lentää 9 metriin, uskotteko? Se lentää 9 metriin! Mutta jos koululaiset on nyt kipeitä, niin tarkoittaako se sitä, että just koulussa on paljon bakteereja ja viruksia? Mä tulin nyt tänne Tapanilaan ja mä oon menossa tonne Hiidenkiven peruskouluun tekee vähän mittauksia. Ja siellä mä oon muuten luvannut auttaa nelosluokkalaiset Niklas, Suvi, Lenni, Käsidi, Kalle ja Kerttu. Mikä paikka teidän mielestä olisi sellainen, mikä kannattaisi niinku ekana täällä koulussa testata? Vessa. Okei, okay, me ollaan yksimielisiä. Okei. Okay. No mennään vessaan. Porukalla sanoo, mennään vessaan, mutta nyt mennään.
All right. 2, 1. 44! On muuta aika puhdas. Mihin mennään seuraavaksi? Tohon. Tosi pitää siivota. Mikäs paikka se oli? Kaide. Koskeeko siihen moni? Taas otetaan hetki. Jos tulee 1000, niin se on kyllä kova. Sitten mä en kyllä koske. 121! Jep. Ei ihan hirveen likainen. Siihen nähden. Jos kaikki siihen koskee. Jep. Niin kuin noista tuloksistakin näkee, niin kouluissa onneksi siivotaan joka päivä. Mutta silti kun oppilaita on paljon ja ne on lähekkäin, niin kyllähän taudit pääsee leviämään. Ja Suomen kouluissa on nyt alkusyksystä, niin kuin täälläkin ollut liikkeellä, flunssaa ja mahatautia, perusjuttuja. Sen lisäksi kasvussa on ollut myös korona ja hinkujyskä. Mikä testataan? Seuraavaksi. Sittenkö niinku, miksi testataan se? Se on paras kirja. Paras kirja? Joo, se on paras. Eli se tarkoittaa, että kaikki on koskenut siihen? Niin. Okei, no niin, no testataan se. 415! Tää veti pohja tähän mennessä. Ei, toi on tosi likainen. Pitäisikö meidän käydä vielä vaikka liikuntasalissa? Joo! No niin, mennään sinne seuraavaksi. No niin. 109. Joo. Ihan ok. Semmoinen keskivertotulos. Niin. Joo. Puhelin. Totta. Puhelin on muuten kaikilla taskussa, ainakin mulla on. Ja ne hipeilöistä ja sitä ei melkein koskaan putsata. Totta. Tää voi olla paha. Mä veikkaan, että se voi olla aika likainen, koska näprää koko joka päivä. Niin. Jep, mua vähän pelottaa, että mitä tästä tulee. Ja koko ajan. Ja sä oot koskenut siihen tosi paljon. Toi on melkein 2000. Toi puhelimen tulos oli kyllä oikeasti hurjan kova. Ja täytyy myöntää, että en mä nyt ainakaan itse puhelinta kauhean usein sellainen niin kuin putsaamalla putsaa. Et sinänsä ymmärrettäväkin. Mutta mä haluan nyt tietää, että mitä oikea lääkäri ajattelee tästä. Et siis onko puhelin oikeasti ihan kauhea pöpöpesä ja silleen jopa jotenkin vaarallinen? Mä menen kysyä. Puhelimen pinnalla kyllä on varmaan tosi paljon kaikkia. Jos oikein tarkkaan katsottaisiin, niin siellä on varmaan aika paljon kaikkia viruksia. Ja sen takia olisi tosi hyvä, että sitä puhelintakin muistaisi aina jollain käsidesillä tai desinfiointiaineella vähän putsalla, niin sillä sitä saisi sitä pintaa pidettyä siistimpänä. Ja kyllä se on mahdollista, kun saataisiin kännykän käteen, niin se sitten sitä kautta se joku taito tarttuu, niin kannattaa ainakin välttää sitten, ettei vie heti kännykän katsomisen jälkeen niitä sormia tonne suuhun tai kasvoille. Pitääkö nyt sitten pelätä, että jos ottaa puhelimen taskusta, niin sitten seuraavalla viikolla on flunssa tai mahatauti? Ei. Niitä tauteja voi saada niin monesta eri paikasta, kaikilta eri pinnoilta. Voi saada tästä tietokoneelta tai pöydältä tai oven kahvasta. Vähän niinku, että sit jos alkaa pelkäämään, niin sit saa pelätä niinku joka just paikassa. Niin, joo. Niin siis, pöpöt voi aiheuttaa kyllä kenkkuja tauteja, mutta se on myös hyvä, että pöpöjä on koko ajan meidän ympärillä. Siis itse asiassa meidän kaikkien sisälläkin on hurjasti bakteereja, jotka on meidän elimistölle tosi hyödyllisiä. Ja itse asiassa pöpöt voi myös auttaa meitä pitämään huolta omasta vastustuskyvystä, että jos vaan eläisi niinku eristyksissä koko elämänsä ja välttäisi vaan koskemasta paniikissa mihinkään, niin silloin elimistö ei myöskään osaisi varautua tai valmistautua siihen, kun niitä tauteja sitten joskus tulisi. Että liian varovainen ei kannata missään nimessä olla, mutta siis käsien pesu, sehän auttaa aina. Ja kyllä mä nyt ehkä ajattelin, kun mä ton puhelimen tuloksen näin, niin kyllä mä nyt ehkä jatkossa rupean vähän pyyhkimään sitä puhelimen näyttöä, se voi olla ihan fiksua. Joo, kiitos, että katsoit tämän videon. Muista tykätä ja kommentoida ja heittää kommenteissa juttuaiheita, jos sulla on sellaisia heittää. Me nähdään taas seuraavassa videossa. Moikka! Olisiko mun joku paikka pitänyt testata? Mä en testannut ollenkaan. Hei, miltäs tää näyttää? Olisiko tää... Tosta. Eikä? Ei. Musta se oli kiinnostava. Tosta kai ikinä tiedä. Moni on antanut sille pusuja ja kaikkea, mitä siinä on. Ehkä jätetään väliin.